itseäni parhaiten elämässä ja työssä kannustaa, kun ottaa tasaisesti tavoitteita viikkojen, kuukausien ja vuosien ajanjaksolle. Ja sitten kun niitä saavuttaa, niin se palkitsee sitten suuresti. Omasta mielestä kannustavin paikka yrityksille on sellainen, jossa niin pieniä kuin suuriakin yrityksiä kohdellaan tasapuolisesti. Tarjotaan näille niiden tarvitsemia palveluita ja kehittymismahdollisuuksia sekä osaamista esille niitä tarvitseville.